Niinpä. Kiertäis multa vitu. No ei säätä kuulu enää. Vai onko kolaa? Ei kuulu. Nyt kuuluu. Nyt se vittu tulee kuuluu. Vittu näytä kameraan. Pullon ja minä kaadan kalloon. Yhteistyöllä vaan me nää hommat hoidetaan. Alko pistää pullon ja minä kaadan kalloon. Vittu se saa ajaa vittu kovaa. Pistäs kunnon vittu kierrokset. Jos kunnon kierroksella. Kato tätä riippuu kokonaan hiljaa. Kato tuolta. Nämä kourat tarttuu vain Alkon oven kahvaan. Väistetään. Teistä pyörryksissä munuaiset möyrii. Maksa pyytää arvoa ja yläpääkin. Alko pistää pulloon ja minä kaadan kalloon. Yhteistyöllä vaan me nää hommat hoidetaan. Alko pistää pulloon ja minä kaadan kalloon. Yhteistyöllä hommat hoidetaan. Keula ei liian. Näitte. Haitsaa kaivaa. Tosta vaan vittu lähti keula. Tuleeko uimaan? Puhas. Saa uinut. Varo. Oi, vittu. Mistä YouTubeen tää video? Joo. Pistä. No vitus. Pistä. KTM 8.7. KTM, vitun raikka. Pistä. 3500 GLX. Tuppat kaasarille varustettu veti. Ja vitun raikka. Siinä on raiskattu semmoista. Rouve. Siinä on raiskattu. Pyöritä! Pyöritä vähän! Mitä mä raikka tulee päälle? Mitä mä tippun siikkoon? Tuu mikään paha. Se on rumma ja raikka.